Saan usein kysymyksen, kumpaa kannattaa käyttää, Moodlea vai Teamsia. Ja tämä ei ole ainoastaan sinun kysymyksesi, vaan tätä on pohdittu maailmallekin aika paljon, josta on lähtenyt sellainen projekti liikkeelle, että tulossa on plugi, jonka avulla tulee olemaan mahdollista tuoda Moodle-sisältöä Teamsin valikkoon. Mutta tähän hätään, sitä odotellessa, niin kumpaa kannattaa siis käyttää? Ja jos katsotaan ensin tätä vuorovaikutusta. Meitähän on montaa eri opettajaa. Meillä on kaikilla erilaiset opetustyylit ja sisältökin on erilaista. Ja se tietysti vaikuttaa siihen, että mitä me halutaan tällä kurssilla tehdä. Kuinka paljon vuorovaikutusta tarvitaan. Ja jos kurssisi on sellainen, että se toimii paremmin, jos on enemmän keskustelua, niin siinä tapauksessa suosittelisin Teamsia. Teamsissa on videopuhelut, siinä voi jakaa oppilaat pienempiin ryhmiin, ja tämä syöte toimii jotenkin paremmalla tavalla verrattuna Moodlen forum-tyyppisiin keskusteluihin. Joten jos haluaa aktivoida tätä keskustelua, niin Teamsissa tämä kyllä mielestäni toimii paremmin. Taas jos kyseessä on aineisto, joka on hyvin laajaa, niin siinä tapauksessa kannattaisi ehkä käyttää Moodlea. Jos aineistosi on jäsennetty, jos olet pitkään miettinyt ja lajitellut tiedostosi ja ne ovat sellaisessa, tai se on sellainen kokonaisuus, jota haluat sellaisenaan käyttää, niin luultavasti Moodle toimii tässä paljon paremmin. Teamsissa on vähän huono lajitella tätä aineistoa samanlaisella tavalla kuin Moodlessa. Moodlessa voit järjestää näitä lohkoja, voit jäsentää kaikki tiedostot eri tavalla, voit pistää zip-tiedostoja. Siinä on aika paljon mahdollisuuksia sen aineiston suhteen. Eli painopiste Moodlessa, jos sinulla on laaja, monipuolinen aineisto, jota haluat sellaisenaan käyttää. Taas painopiste Teamsiin, jos haluat kurssiesi paljon vuorovaikutusta. Ja ehkä riittää, että käytät vain yhtä, mutta voi olla sellaisia kursseja, missä tarvitset molempia.